huomenta. Nyt on maanantai, kello on vähän päälle 10. Se on 5:50. Mä haluan valmistautua tästä kouluun. Koulun lähtöön. En jaksa väsyttää. Heräsin 9:50. Noniin. Nyt on ruokailu. Ja mä olen asuntolassa syömässä, koska en halua mennä kouluruokailuun. Ei joudu siitä, että kouluruokailu olisi pahaa. Se on äärettömän hyvä ja terveellistä. Ja sitä kannattaa sen syömistä. Mutta minulla on omat syyni, miksi en halua kouluruokailuun. Mun päivän ruoka on 2 leipää ja vihreätä teetä. Mutta ehdottomasti kaikkien kannattaa käydä kouluruokailussa, jos on vaan siihen mahdollisuus. Moi taas. Kuvaan tälleen keskellä yötä aika lailla videon. Mutta ehkä pitäisi päästä purkaa jotain tunteita just nyt. Ainakin mulla on semmoinen olo. Mä en tiedä mitä mulle tapahtui tänään, mut siis ihan yllättäen mun eräs nimeltä mainitsematon henkilö laittoi, tää ei oo mitään pahaa siis, mut siis tähän nimeltä mainitsematon henkilö laittoi linkitti mulle yhden biisin, et silleen niinku yhteen asiaan liittyen. Mä en tiedä, kun mä laitoin sen biisin soimaan, mulle tuli tosi surullinen olo. Mä en tiedä miksi, mutta mä rupesin ihan itkemään sen biisin takia. Sen ei ole vissiin tarkoitus olla mikään surullinen biisi ainakaan mun ystävän mukaan. Mutta en mä tiedä, siis sen jälkeen mulla oli tosi outo olo. Mulla oli tosi itkunen fiilis. Mä olin tosi pitkään silleen, että itkettää ja ahdista ja en oikein tiennyt, että mikähän mulle tuli. Et tuntui vaan niin yksinäiseltä, että mulla on nytkin semmoinen fiilis, että jos mulla olisi mahdollisuus, niin mä painaisin mielelläni pään jonkun syliin ja ehkä niinku halaisi jotakuta. Mulla on just nyt niin yksinäinen olo. Tää päivä on ollut melko tylsä. En oo tehnyt yhtään mitään erikoista. Nukkuin johonkin 11 asti. Tai no, en nukkunut vaan makoilin 11 asti. Sit lähdin hakee vähän leipää. Tein tortilloja ja avauduin ystävälle. Sekä soitin psykologille, että voisiko mahdollisesti päästä tämän viikon puolella jo juttelemaan hänelle. Mulla on huomenna 8:30 aika. Olisi tarkoitus mennä vähän keskustelemaan mun masennuksesta ja siitä, että millaisen itkukohtauksen mä eilen sain. Mistä mä kerroinkin jo. Enpähän sano muuta kuin voi elämän kevät. Kauppa ei pidä ikinä lähteä nälkäisenä tai mitään semmosena niin silleen niinku että vakkionousuna. Mustin jäätelö ja piirtelö tarpeet. Just silleen ei pitäis tuhlata, ei pitäis ostaa herkkuja. Mut tuli ostettu. Mä oon tehnyt semmoisen havainnon, että kun ottaa elämän rauhallisesti, niin on huomattavasti onnellisempi kuin se, että jos stressaa ihan älyttömästi joka asiasta. Näin mä ainakin uskoisin, että sillä millä tavalla elää on tosi paljon vaikutusta siihen, että oot sä masentunut, oot sä niinku miten onneton ja oot sä niin poikki.
Että jos ottaa oikeas elämän silleen tosi rauhallisesti, ei ole minnekään kiire, asiat tehdään omalla painolla, omaa vauhtia, niin kyllä ne sitten tapahtuu ja lopulta siihen tulee semmoinen rytmi. Rytmi, että ne asiat tulee sitten hoidettua pikkuhiljaa. Ei se välttämättä tapahdu vuodessa tai kahdessa, siihen voi mennä monta vuotta ennen kuin sen tajuaa tai osaa tehdä silleen, mutta mä ainakin uskoisin, että tää olisi silleen niin kuin hyvä tapa saavuttaa semmoisen niin kuin rauhallisuuden ja tyyneyden, että silloin olisi niin kuin ehkä paljon vähemmän tota stressiä itse, niin kuin itse kullakin. Ainakin näin mä uskon. Ja oon mä sen kyllä nähnyt, että kun ottaa rauhallisesti, niin on tosi onnellinen. Tuossa eilettäin sen tietää, että mun psykologi lopettaa. Ei ole hänen valintansa, hän olisi mielellään jatkanut, mutta hän tavallaan sai potkut. Hän oli pelkkä sijainen, joten hän joutuu väistymään, kun sinne tulee uusi ihminen töihin. Ei siinä mitään, ymmärrän kyllä, mutta mun seuraava psykologikäynnit onkin Sotkamossa. Enkä tiedä, että milloin. Ne soittaa mulle sit joskus. Toivon mukaan ensi viikon puolella, että saadaan sekin homma järjestettyä. Melkoisena shokkina tuli kyllä. Itse kun tarvitsen tai ainakin koen tarvitsen niin vielä keskusteluapua, kun on tätä masennukseen taipumusta. Itse asiassa ihan hyvä toviikin tänne Kuopioon. Kaveri sotkunen kämppä. Katsokaa. Tosi siistiä 18-vuotiaita.